tai siis niinku ei tässä huoneessa vaan niinku koska vaan, niin tarkoittaako tää sitä, että susta tulee silloin biseksuaali vai... Vittu, säppän ketään. No niin, mä selitän se helpommin. No, me oltiin eli siis ei. äsken saunassa. Pelkkiä äijiä. Joo, mä en haluu kuule enempää. Joni, jos oletetaan, että esimerkiksi Tuomas ottaa sult sui ja sä tykkäät siitä. Niin. Ootteko te homoi vai biseksuaaleja? Me ollaan ihan vittu homoi. Mut ette biseksuaalia, vaikka teillä molemmilla on tyttöystävät. Ei meillä oo tyttöystäviä. No Tuomaksella on. Ja sä vaan panet jotain jämmää. Ei, sä oot hetero. Tekeekö susta saman tien homo vai hetero. Onks sä hetero, jos Joku sä vittu nautit? kun tumpee jumalauta, oot mulla poskeen. No ei, vittu. mut jos se mä hakkasin pää vaiks paskaksi, et vittu kiukaa se ennen kuin se vittu ottaa mun poskeen. Sä mietit siellä liian kirjaimen. Hei! Okei, jos te Eero on Tuomas on saunassa. Joo, no nyt kuulostaa hyvältä. No niin. Eero! Okei, mä en kertaa sun suuntaan, mutta se kuulostaa hyvältä, että me ollaan saunassa. Onko sä antanut ajatusta asialla? Totta kai saatana, en mä nyt vittu itse siellä saunassa nähkää oo. Joni. Kyllä mä nyt sitä paitsi mietin parasta kaverini ja veljeeni. Joni. Mitä ne tykkää tehdä keskenään, niin? Joni. Tuomas on mies. Tuomas on tyttö! Tuomas on mies, jolla tyttöystä ja se panee naisia, se on täys hetero. Onks se niin varma, että se panee naisia? No, mä olen tähän mennessä. Mä en ole sanonut mitään, mutta se on tähän mennessä täys hetero. Joo. Eero on samanlainen, täys hetero, panee hilleen. Mut jos Tuomas harrastaakin seksiä kerran Eeron kanssa, tekeekö se niistä molemmista homoi vai biseksuaaleja? Vai kokeiluhaluisia heteroita? Kokeilla halusi heteroita, jotka on homoi. No vittu! Ei! Jos toinen tykkää kakkalinjasta ja se jatkaa kakkalinjaa, niin siitä varmaan tulee homo. Ei silloin voi olla enää biseksuaali, jos se jättää muijan siellä. Ei me puhu, ei. Se on aina kaksi, on aina seksi ja tunteet. Ja niistä täytyy jos ne molemmat samaa, niin se on homo tai hetero. Jos toinen on niinku toista, niin sit se on ei, mut se menee aika silti pitkään, jos miettii, että onko se nyt homo vai hetero. Miettikää nyt. Et sä nyt varmaan mene pari iskee, et sä, vittu ihan sama kuka tulee vastaan, niin se on mun. Mietin, sulla olisi tupla mahdollisuuden, jos no sä niin, joo. Tykkääkö sä kakkaluukusta? En tykkää. No miksi et tykkää? Naisten kakkaluukusta. No miksi et tykkää kakkaluukusta? Miksi mä tykkää kakkaluukusta? Niin. Ei se on mua varten. No miksi sä sit pane kakkaluukkuun? Mä panen naisia kakkaluukkuun. Ei, ne en olekaan. Niin, mut siis... Et saa kakkaluukkuun. Joo. Noniin. Kysymys olikin vaan, et miksi vai? Jos sä panet pillu, niin miksi sä panet perseeseen? Ja sä panet kumpaakin, niin miksi? Minkä takia sä panet ylipäätään? Hei, sä saisit mieheltäkin persereikää. Paljon helpompaa. Satana miehi saa kaveriksi koska vaan. Mies on mies. Ne saa miehen kaveriksi aina. Aivan. Vittu mieheltä on vaikeampi mun mielestä perset. No, jumalauta! Oleks vittu kokeillut? Satana, täällä on meidän seksikuru. Antaas tulla vaan. Just mä sanoin, etten mä oo kokeillut. Ja vittu, siellä varmaan satana Tikkakoskella vittu pannaan toisiin perseeseen ja tiedetään vähän mistä toinen tykkää. Mun mielestä on vaikeampi saada jätkää perset. En oo koskaan kokeillut. No mistä se kertooks tää siitä, en mä tiedäkään. Kertooks tää siitä, että sä oot kokeillut saada sun muiltas persettä? Ja ne ei oo antanut, ja sit sä oletat, että miehiltä on vaikeampi saada persettä. Niin. Ootko kokeillut muilta persettä? Niin, mutta tää tarkoittaa sitä, että sä oot saanut muiltas perset, ja sit sä oletat, että miehiltä ei saa niin helposti. En mä tiedä, vittu antaa olla ihan sama. Niin Tumppi, kerros nyt vähän. Keneltä sä oot saanut perseet ja keneltä et? En oo keltään saanut koskaan persettä. Niin Tomi. Kes saa? En oo myöskään koskaan hakenut. No niin, perse, lähdetään kaupunkiin. Hyvä. Tää keskustelu on vähän kesken, mutta toi... Voi moro.